Open them up. We still live. We... Jumalauta, että on vittumaisia kusipäitä nuo muurahaiset. 5 sekuntia, niin kenkiin ja käsiin ja korvassa on yksi. Kaikki puree ihan saatanan kovasti. Ihan oikeeta kipua, vettä. Ihan hulluja otuksia. Okay, you bite me, now it's my turn. What if I kill you? No en minä saa yhtä muurahaista edes hengiltä. No on tiukassa.